No tänään pelataan Robloxia. Football Pro Simulator. Ja mennään tähän, et katsoo onko tää hyvä. Toisaalta tää ei oo hyvä, koska en mä jaksa pelaa. En vaan tiedä miksi mä en jaksa pelaa. Mut siis tänään siis pelataan. Täällä on vaan ihan sairaan paljon. Nyt se onkin välissä. Onnistuivat siis huijaamaan sinua. Yritän tehdä hyvää, mutta he pilaavat kaiken. Ja usko pois. Haluan vain kaupungin parasta. He huijasivat sinua ja nauravat sinulle. No niin. Mentorin velvollisuuksiin. Mikä on tavoitteesi? Mietin aina asiaksi takaperin. No siinä se kuulemma piilee, kun minä aloittelin, olin aina ehkäisyksissä ilman tavoitetta. Mietin aina tavoitetta. Paitsi jos teet vain tutkimusta, silloin tavoite löytäisi. Osa löydöksistä saadaankin siitä. Olivia, kuunteletko sinä yhtään? Tutkimusta ei voi tehdä ilman tavoitetta. No nyt kun se on hoidettu, voin esitellä uuden kasvotunnistusmeikkauslaitteen. Verkkokalvotunnistuksessa on vielä ongelmia. Hei, minä luin juuri siitä. Silmän eri osat heijastaa valoa eri tavoin. Aivan. No, ehkä voisin. Kannattaa ehkä lähteä. Nyt tulee teknisiä juttuja. Kokeile! Kylläpä sinä olet rauhallinen. Nyt kun yläketöllä on ihan muuta ajateltavaa. Minä rauhoitun. Nyt loppu. Mutta siis tilatkaa tää kanava ja tykätkää. Mä en lopeta ihan vielä. Mä menen tähän. Sitten mä lopetan. Mutta nyt tilatkaa se kanava.
Sitten kun mä saan 50 tilaajaa, niin sitten mä voin tehdä teille liveä. Noniin, myös tää peli. Mitä ihmettä? Miksi on tämmönen? Niin, vihdoin. Sori, täällä yksi ohjelma menossa mun mä katsoin äskeistä. Mut siis en enää katso sitä videota. Noin. Tuossa saa 5. Mitä? Mä sain Epicin. Jes. Sitten me mennään ottaa se. Okei, se on otettu jo. Noin. Sitten. Treenataan vähän. Sitten klikki tuosta. Minä vielä
älkää valitkeko tuosta äänestä, että mä oon puoltalaamassa. Joo. No niin, se oli siinä se video. No niin, tilatkaa mun kanavaa ja tykätkää tästä videosta. Ja kommentoikaa niin paljon kuin haluatte. Ihan sama kuinka paljon kommentteja tulee, kunhan vaan tulee 1 kommentti. Sitä mä arvostaisin. Ja arvostaisin myös kaikki teitä, jotka on nyt tilannut ja jotka se on heippa!